No niin, terve. Täällä on Marisa ja Mona jäänyt tunnin jälkeen haastatteluun. Sisäinen säihke-teemaa vedettiin täällä Juuan lukiossa. Ja kiperä kysymykset kuuluu nyt tässä ensinnäkin, että millaisia fiiliksiä jäi päivästä? No oli tosi mukavaa, että tämmönen kiva piristys tähän koulun päivään. Okei, joo. Monella lisättävää. Tämmöistä mukavaa rentoutumista. Joo. Tuli hyvin tietoa kaikista. Onko teidän mielestä tarve käydä tämmöisiä itsetuntemuksiin tai ihmissuhteisiin, unelmiin liittyviä asioita? No mun mielestä ainakin on, että kun kuitenkin tämä ikästä aika paljon pohtii elämässä just tämmöisiä asioita, että on hyvä kaverkassa. Pohditteko te yleensä? Joo. Joo. Mitä he tarkoittaa Moona sisäinen säihke? No semmoista sisäistä hyvää olla. Joo. Haluaisitte vielä kertoa, mistä te saatte semmoista, jotenkin semmoista hyvää oloa ja iloa? Mitä elämässä on asioita? No varmaan kavereiden kanssa on. Joo. Jos niiden kanssa on semmoinen hyvä fiilis. Niin se tarttuu. Joo. Joo. Joo, ei kiitos netteistä loistokasta päivän jatkoa ja kevään jatkoa, ja siellä aurinko paistaa niin, että kevät on käsillä.